Laurin Masurkka. Fennada-filmin suuri musiikkielokuva vuosisadan vaihteen Suomesta on tulossa. Pääosassa rauhoittomana ja salaperäisenä kulkurina Sakari Jurkka. Nuorena kylän kaunottarena Elina Salo. Suomen juhannusyön salaperäistä taikaa uhkeissa väreissä. Kauniina kalastajatyttönä Leena Häkinen. Seikkailuja ja romantiikkaa. Assi Nortia tulisena venäläisnaisena. Kekkohon jätin lapsuuteen, maailman meni miehuuteen. Anteeksi, anna väärin. Kulkurin Masurkka. Jännittävä ja romanttinen musiikkielokuva Harry Bergströmin sytyttävin sävelin. Sieven ja soman laulaen vaikka toisenkin oman kulkija poika valtaa. Näin eläen täytän toivon sen aina. Mirja Karisto, nunnajako joutuu ristiriitaan velvollisuuden ja rakkauden välillä. Korjuuden pyri alta. Elina Pohjanpää, kauniina ja ylpeänä aatelistyttönä. Kulkurin Masurkka. Värielokuva, täynnä rakkautta, huumoria, jännitystä, tulvillaan sytyttävää musiikkia. Ensi ilta lähiaikoina.